on asettaa ulkomainen työvoima samalle viivalle, mitä me itsekin täällä olemme. Eli maksamaan verot, eläkemaksut, sosiaalimaksut tänne Suomeen. Se tarkoittaa sitä, että ulkomainen työvoimakin saisi hyödyn työstään, mitä tekee. Ja palkkansa myöskin vastaavalle tasolle, mitä itse olemme täällä ja teemme työtä. Lisäksi haemme työsuojeluun varoja, että pystymme valvomaan ulkomaisen työvoiman sekä kotimaisen työvoiman myöskin sillä tavalla, että kaikki palkat tulee maksetuksi ja velvoitteet suoritetuksi. Se tarkoittaa sitä, että ulkomainen työvoima ottaisi verokortin ensimmäisestä päivästä käyttöön, kun he saapuvat tänne Suomeen. Olivat hepä sitten suomalaisen tai muut minkä ulkomaalaisen firman leivissä tahansa. Sama tulisi koskea myöskin vuokratyövoimaa, että heitä ei hyödynnettäisi hyppyttämällä ja pompputtamalla joka suuntaan ja millä palkalla tahansa.